Aika ja, ja Tässä, tässä kohdin voisi todeta, että valinnanvapaudesta on paljon keskusteltu mediassa ja, ja monessa kahvipöydässä, mitä se tarkoittaa asiakkaan näkökulmasta. Mutta varmasti yhtä paljon keskusteluttaa se, mitä valinnanvapaus tarkoittaa ammattihenkilöiden työn näkökulmasta ja se, että mitä minulle tapahtuu tässä, tässä uudistuksessa. Meillä on tänään kolme puheenvuoroa, jossa katsotaan työntekijän näkökulmaa vähän eri vinkkeleistä. Sosiaalialan näkökulma, sitten lääkärin työn ja hoito, hoitotyön näkökulma. Tässä ensimmäisessä puheenvuorossa tulee myöskin tätä paikallista, paikallista näkemystä, eli eli Hämeenlinnan kaupungin valinnanvapauskokeilu, ja siellä on päästy, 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 jo testaamaan, mitä se tarkoittaa arkisessa lääkärin tai hoitajan tai sosiaalialan, ammattilaisen työssä. Ensimmäisen puheenvuoron tulee pitämään sosiaali- ja terveysjohtaja Eija Leppänen Hämeenlinnan kaupungilta ja aiheena tosiaan sosiaalialan ammattilaisen näkökulma. Ole hyvä, Eija. Kiitoksia minunkin puolestani ja on tosi, tosi, hauska olla täällä, täällä, tänään. Nyt ei esitys kyllä vielä näy tuolla, että odotan ihan vielä hetken, että, että se sieltä, sieltä tulisi. Joo. Eli tosiaan ää, olen sosiaali- ja terveysjohtaja Eija Leppänen täältä Hämeenlinnan kaupungista ja, ja, aiheena on, että miten valinnanvapaus vaikuttaa ammattihenkilön työssä. Ja Ö, olen itse koulutukseltani sosiaalityöntekijä, ja varmaan me kaikki tiedetään se, että tähän mennessä niin, niin sosiaalityöntekijän rooli ei kovin näkyvästi ole ollut esillä tässä julkisessa keskustelussa eikä muutenkaan. Ja, ja todella niin kuin tämä Hämeenlinnan valinnanvapauskokeilu on myöskin, myöskin vähän tätä sarjaa, että enemmän, enemmän on ollut, ollut esillä sitten... Ö, tämä terveyspuoli, mutta sivuan tässä kyllä myöskin esityksessä, niin tätä sosiaalityöntekijän näkökulmaa. Tässä esityksessä on pohjana joitakin havaintoja Hämeenlinnan valinnanvapauskokeiluista ja muutamia faktoja siellä taustalla, mitä on ollut tämmöisiä positiivisia vaikutuksia, mitä negatiivisia vaikutuksia, ja sitten ajatuksia tosiaan siitä, että, että miten tämä uudistus vaikuttaa ammattihenkilön työhön, oli sitten siellä terveydenhuollon puolella tai, tai sitten sosiaalityön puolella, ja, ja vähän myöskin niistä ajatuksia tulevaisuudesta. Mutta tosiaan tämän mun puheenvuoren taustalla on se meidän, meidän kokeilu ja ne kokemukset, mitä sieltä, sieltä niin se näkökulma, mitä sieltä tulee. Ja sen verran sanon tässä vielä, että, että jos jollekin kuulostaa tutulle jotkut asiat tai diat täällä, niin, niin meidän entinen terveysjohtaja Veli-Pekka Rautava on, on joitakin osia tästä myöskin niin kuin kertonut tuolla nuori lääkäri Tästä Hämeenlinnan kokeilusta, niin Hämeenlinnan kokeilu on ää, tällainen ollut tällainen ää, niin kutsuttu sosiaali- ja terveyskeskus eli sote-keskus ja siellä tämä palvelupaketti on sisältänyt sosiaaliohjauksen ja näiden julkisten terveysasemien Kahden terveysaseman lisäksi Hämeenlinnan kokeilualueella, Jukolassa ja Lammilla, on nyt viisi yksityistä palveluntuottajaa, joita voi myöskin valita. Ja valintoja on todellakin niin kuin tässä Hämeenlinnan kokeilussa tehty paljon Et suhteessa niin kuin, tähän väestöön, niin enemmän kuin monilla muilla kokeilualueilla niin, niin on tullut näitä valintoja. Ja sitten on tehty myöskin näitä ihan näitä uudelleen valintoja. Niitä on tehty noin 349, ja niistä on valtaosa tullut sitten takaisin tuonne julkiselle palveluntuottajalle. Ja ää, näyttää siltä, että, että yli 18 prosenttia, en tiedä meneekö vielä 19 prosenttiin, mutta että yli 18 prosenttia tähän päivään mennessä niin on vaihtanut. Ja sitten kun on tarkasteltu sitä, että mitkä on ollut vaihtojen syyt, niin syyssä painottuu saatavuus, hyvä kokemus näistä palveluista, palvelujen hyvä laatu, maine, hyvä sijainti. Ja tämä kokeilu, niin kuin tuossa äsken jo vähän viittasinkin, on ollut aika aika tota noin, niin valitettavan terveys- ja lääkäripainotteinen, mutta se sosiaaliohjaus tekee sieltä kuitenkin tulo, tuloaan ja, ja tota noin julkisten, julkisesti rahoitettujen palvelujen käyttö on kokeilun, kokeilun myötä kasvanut ihan selkeästi. Tuossa vielä noista valit, valinnoista, että mitä, mitä on tullut. Ihan viikoittain on seurattu sitä, ja, ja silloin kun tämä kokeilu alkoi, niin valinnat, niin siellä oli heti yli, tai lähestulkoon 50 valintaa ja, ja, siinä se on 40, 50, joskus laskenut 30, neljään tai, tai, näin, mutta koko ajan ihmiset tekee näitä valintoja ja vaihtaa. Ja tämä mun on merkittävä jokaisen niin nyt tiedostaa, että valinnanvapaus on oikeasti tulossa tämän myötä. Ihmiset tulevat valitsemaan. Tämä on yksi viesti, minkä haluan teille sanoa. Ja tuolla vielä noita, noita vaihdon syitä ja, ja toi lääkäriaikojen saatavuus on tässä meidän kokeilussa ollut se merkittävä syy. Ja sitten tuolla toi kokemushoitopaikasta ja hyvä hoidon laatu. Ja vielä jos ajatellaan sitten, että mitä tämä on meille, meille niin kuin opettanut, miltä se näyttää meidän, meidän näkökulmasta tämä valinnanvapauskokeilu, niin, niin todellakin tämmöistä uudenlaista pöhinää on tullut sosiaali- ja terveyspalveluihin, etenkin sinne terveyspalvelujen puolelle. Työtapojen miettimistä ja kehittämistä, nopeampaa hoitoa, hoitoon pääsyä on niin kuin tavoiteltu myöskin siellä julkisella sektorilla ja siitä on varmasti tullut myöskin ihan selkeästi hyötyä potilaalle. Ja asiakaskokemukseen on kiinnitetty aiempaakin enemmän huomiota ja, ja asiakastyytyväisyyttä näillä meidän julkisen puolen terveysasemilla on seurattu, ja, ja se on ollut, ollut peräti niinkin hyvä kuin 4,3 biidestä. Ja on haluttu käynnistää myöskin sen miettiminen, että, että tehdäänkö tulevaisuudessa muuta, muitakin kuin 8-16 työtä ja 8 ratkaisuja, koska kilpailukyky myös siellä julkisella puolella halutaan säilyttää. Ja Tämä on ollut vähäisempää, mutta kuitenkin sosiaali- ja terveydenhuollon toimijoita on saatettu ihan uudella tavalla yhteen ja tätä sote on ylipäätään alettu pohtia vakavammin ja terveysasemilla on, ollaan otettu tällainen yhteinen arviointiväline käyttöön sosiaaliohjauksessa. Henkilöstö kaiken kaikkiaan mun mielestäni tässä valinnanvapauskokeilussa, niin, niin Puhaltaa yhteen hiileen ja, ja haluaa näyttää osaamisensa niin julkisella kuin yksityisellä puolella. Se, että, että tietenkin tämmöisiä negatiivisia vaikutuksiakin voi olla, että tulee, ja, ja on varmaan tässä meidänkin kokeilussa ollut, ne näyttäytyy ehkä tällaisena epävarmuutena ja, ja sitten siinä, että, että tämä markkinoille menon, menoon liittyvä arvomaailman muutos on voinut näkyä ehkä, ehkä sellaisena ärtymyksenä ja väsy, väsymyksenä ja, ja, ja tota noin, niin, tietyllä tavalla niin, niin tämä kilpailuasiakkaista niin suhteessa siihen, että miten me halutaan vaikka tuottaa hyvää hoitoa perusteellisesti, hyvää laatua sen kautta, niin, niin voidaanko me enää tehdä sitä työtä samalla tavalla, niin, niin tämmöiset ajatukset ja, ja tota pohdinta on tullut niinku uudella tavalla esiin. Ja sitten on käynyt selville se, että asiakkaiden neuvonta ja, ja sitten asiakkaiden merkitseminen ja tarkastaminen, niin ne vie aikaa. Ja sitten alkuvaiheessa on ollut monenlaista epäselvyyttä ja rajanvetoa siitä, että kuka kenenkin asiakas on ja mitä tähän hoitoon nyt sitten itse asiassa kuuluu. Ja surukseni täytyy todeta niin kuin sosiaalialan ammattilaisena, että tämä sosiaaliohjauksen rooli on ollut erityisen epäselvä. Minusta tuntuu, että siinä, siinä, kun me aloitettiin, niin, niin et joo, me päätettiin, että sosiaaliohjaus tulee tähän mukaan, mutta, mutta kyllä ne lääkäriajat oli siinä niin koko ajan niiden asiakkaiden mielessä ja lääkäriin pääsy. Ja näillä yksityisillä palveluntuottajilla, sen kummemmin kuin julkisellakaan puolella, niin, niin ei ollut selvää käsitystä, että mitä se sosiaaliohjaus, joka tähän sote-keskukseen nyt sitten sisältyy, että mitä se, mitä se todellisuudessa sisältää. Mä muistan istuneeni sellaisessa palaverissa, niin, niin, jossa ihan mietittiin konkreettisia asioita, että kuka sinne sote-keskukseen nyt valinneista niin tarvitsee sosiaaliohjausta, minkälaisia nämä asiakkaat on. Onko he sellaisia asiakkaita, että joilla on tapahtunut esimerkiksi elämässä jotain suuria muutoksia, hiljan vaikkapa eroa tai tai on selkeästi joku psyykkinen kriisi menossa, menossa ja, ja pitääkö sen sitten niin kuin tavallaan aktiivisesti napata kiinni tästä asiakkaasta ja, ja ohjata häntä käyttämään myös sitä sosiaaliohjausta, joka meillä on siinä paketissa mukana. Ja me ollaan tosiaan, niin kuin, tämä meidän kokeilu on ollut viime vuoden helmikuusta saakka ja Vieläkään tämä, tämä asia ei, ei varmasti niin kuin mene kaikilta osin sillä tavalla tämä sosiaaliohjaus kuin, kun pitäisi, mutta otetaan kuitenkin koko ajan askeleita siihen suuntaan, että se sosiaaliohjaus myöskin tulee sinne oikeasti sen sote-keskuksen palveluvalikkoon ja siihen lääkäripalvelujen ja sairaanhoitajapalvelujen rinnalle. No Sitten... Ehkä vielä näkö, näkökulma niin kuin negatiivisempi, että, että, tai en mä tiedä sitten negatiivinen tai positiivinen. Siis näyttää siltä, että henkilöstön ja avainhenkilöiden vaihtuvuus jonkin verran niin kuin on jo tässä vaiheessa niin lisääntynyt ja, ja osaajia rekrytoidaan jo nyt. Ja moni miettii todellakin varmasti paikkaansa suhteessa niin kuin näihin tuleviin muutoksiin. Ja miten sitten todella niin konkreettisesti valinnanvapaus näiden kokemusten ja tulevan lainsäädännön pohjalta vaikuttaa sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisen työhön, niin, niin mä ajattelen itse niin, että, että, se etenkin se vaikuttaa niin, että työpaikka on tulevaisuudessa todennäköisesti siellä, missä asiakas saa nopeaa ja parasta palvelua. Sellaista on siis valmis oltava valmis antamaan. Eli meidän täytyy kiinnittää siihen, että mikä se asiakkaan kokemus siitä, siitä palvelun nopeudesta on. Se palvelu voi toki olla, niin kuin sitä voi saada puhelimessa tai sitä voi saada digitaalisesti eri tavoilla, mutta asiakkaalle täytyy tulla niin kuin se kokemus siitä, että hänen, hänen niin kuin hätäänsä ja tarpeeseensa vastataan. Ja tämä asiakasseteli ja henkilökohtainen budjetti erityisesti tuotan kilpailun asiakkaista terveyspalvelujen lisäksi hiljalleen myös toden teolla sosiaalipalvelujen puolelle. Ja tästä on tähän mennessä puhuttu aika vähän. Jos mä ajattelen, mitä sieltä lainsäädännöstä on tulossa, siellä esimerkiksi vaikkapa sosiaalinen kuntoutus tai kotihoito on tulossa sinne asiakassetelin piiriin, niin, niin Sieltä tulee isoa muutosta. Se ei tule ehkä ihan samalla tavalla rytinällä kuin se äh, sotekeskuksen vaihtaminen ja sitä kautta niin kuin lääkäripalvelujen vaihtaminen, mutta kyllä se sieltä tulee. Äh, Hämeenlinnassa on ollut käytössä tähän mennessäkin kotihoidossa palveluseteli, ympärivuorokautisessa tehostetussa palveluasumisessa, fysioterapiassa. Siis monenlaisia palveluseteleitä, en niitä kaikkia muistakaan. Kotihoidon osalta voin, voin sen kertoa teille, että, että kun palveluseteli tuli, niin, niin hyvin hitaasti kotihoidon asiakkaat on ottaneet sitä käyttöön. Mutta näyttää siltä, että, et joka tapauksessa niin siihen suuntaan mennään, että, että myöskin tässä kohtaa niin, niin, sosiaalialan ammattilaiset joutuu kilpailemaan niistä asiakkaista. Sitten tämä työaikojen ja työn tekemisen paikkojen täytyy tarvittaessa joustaa. Työtä on edelleenkin pakko tehostaa ja kehittää. Nämä tuottajat tulevat toimimaan tiukoissa taloudellisissa raameissa ja kilpailu tulee olemaan kovaa. Ja ammattihenkilön tuottama asiakaskokemus, mä painotan tätä se asiakaskokemus, niin se nousee arvoon arvaamattomaan. Työn laadun on oltava hyvää ja oman osaamisen päivittäminen on ensiarvoisen tärkeää. Mä tiedän, että nyt jo niin kuin tämän sosiaali- ja terveydenhuollon ihmiset tekee sitä tosi innokkaasti ja, ja muuta, mutta se on edelleenkin tärkeää. Ja moniammatillisuus tässä työssä lisääntyy ja sitä, siitä kannattaa, jos vain voi, rakentaa mun mielestäni erottautumisen väline jo hyvissä ajoin. Eli ajattelen sitä, että, että julkisella sektorilla on totuttu tekemään esimerkiksi niin paljon moniammatillisesti työtä. Tehkää sitä jatkossakin, tehkää siitä itsellenne vahvuus. Ja nämä tekijät ja mielikuvat painavat entistä enemmän vaakakupissa ja yksittäisen työntekijän rooli työnantajansa käyntikorttina kasvaa. Nämä ovat ehkä sellaisia keskeisiä asioita. Ää, tässä vähän tästä, että et tosiaankin niin kuin miten markkinat muuttuu. Saatte tämän materiaalin, enkä tätä tarkemmin selittää tässä, on niin vähän tätä aikaa. Mutta tuossa vielä tiivistettynä. YT-neuvotteluja on edessä, uusia työpaikkoja syntyy, urakehitys voi olla niin kuin ihan erilainen. Palveluhenkisyyttä tarvitaan, osaamis- ja kehittymisvaateet, työtovereiksi tulee uusia ammattilaisia ja se rikastuttaa myös työtä. Asiakkaan asema vahvistuu ja sitähän tällä, tällä niin kuin haetaan. Ja vielä yksi dia, lopetan tähän. Mä haluan kaikille sanoa, kun se aina isoissa muutoksissa on, on se kysymys, että miten minun käy, niin sanon teille, kyllä teidän hyvin kaikkien käy. Te osaatte työnne, mä tiedän, että te olette, olette ammattilaisia ja, ja löydätte paikkanne tässä uudessakin systeemissä. Mutta että noin vähän evästykseksi sinne, sinne muutokseen. Kiitoksia. Kiitos ja valaisevasta arjen kuvauksesta ja hienoa on ollut katsoa täällä kumppanina, miten Hämeenlinnan kaupunki on tämän valinnanvapauskokeilun ottanut, ottanut omakseen ja, ja myöskin, myöskin, tässä Eijan esityksestä hyvin tuli esille se, että miten, miten roolit muuttuu. Onko yleisöllä tällä hetkellä joitakin joku kysymys? Tähän väliin. Meillä on lopussa sitten aikaa vielä keskustelu, mutta onko joku polttava kysymys, jonka tässä vaiheessa haluat, haluaa jakaa. Tässä vaiheessa ei ainakaan nyt tältä korkuudelta näy on vähän huono tämä näkyvyys, mutta tosiaan niin ei näy käsiä, niin jatketaan tätä tie, tien etenemistä tässä, tässä ja otetaan sitten lavalle lääkärin näkökulma ja meille, meille ylilääkäri Jukka Kärkkäinen THLstä tulee valaisemaan sitä. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ja tosiaan tärkeä teema näin henkilökunnan näkökulmasta tämä sote muutos ja valinnanvapaus. Meitähän on henkilökuntana yli parisataa tuhatta, jotka tällä kentällä vaikuttaa ja osa lääkäreitä. Käsittelen erityisesti lääkärien näkökulmasta tätä tematiikkaa ja Toimin Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella ylilääkärinä reformityksikössä ja sitten otona myös siinä uudessa arviointiyksikössä, joka tekee tätä maakuntien suoriutumiskyvyn arviointia tällä hetkellä. No niin, ne kysymykset, joita lääkärillä ja muillakin ammattihenkilöillä varmasti pyörii mielessä tämän muutoksen edessä, ovat jotain tämänkaltaisia, joita olen tähän Eka Diani kirjannut. Se, että työ jatkuu samankaltaisena, on monen kohdalla varmaan melko todennäköistäkin, mutta varmasti monen kohdalla myös jatkuu samankaltaisena. Ja sitten ehkä se huoli, jos potilaita ei riitä, koska nyt on selvä, että kun, jos tämä esitetty malli toteutuu, niin silloin tulee erilaisia palveluntuottajia myös nykyisten julkisen sektorin palveluntuottajien rinnalle ja kilpailemaan siis samasta potilasväestöstä, jolloin kaikille ei välttämättä riitä työtä. Ja niin kuin Eija tuossa edellä kertoi, niin potilaat todella käyttävät valintamahdollisuutta myös näiden kokeilujenkin perusteella. No, mulla oli erityisesti annettu myös teemaksi painottaa mielenterveyspotilaita tässä. Olen psykiatrian erikoislääkärin, tunnen sen alueen hyvin käytännössä myös, niin ä, mielenterveyshäiriöihin kuuluvat myös sitten päihdehäiriöt. Korostan sitä, ne on psykiatrisia häiriöitä siinä kuin muutkin mielenterveyshäiriöt. Ja tämä on tietenkin sellainen erityisryhmäkin, jolla on erittäin suuri merkitys yhteiskunnallisesti sen taakan kautta, jonka potilaat aiheuttavat tässä ryhmässä sairastumisillaan. 6 miljardia euroa vuosittain menee hoito ym kuluihin sairauspäiväkuluihin. Tämä on kansantaloudellisesti erittäin merkittävä potilasryhmä ja vaikuttaa bruttokansantuotteeseen. Eli käänteisesti ajatellen, jos me kykenemme tämän muutoksen kautta, jota pidän myös mahdollisuutena tämän potilasryhmän kannalta, hoitaa heitä paremmin, niin silloin voimme saavuttaa merkittäviä taloudellisiakin etuja kansantaloudellisesti. No nyt kysyntä tällä mielenterveys- ja päihdesektorilla on, on suurempaa, mitä tällä hetkellä tarjotaan, tai sanotaan ainakin piilokysyntä. Tilannehan on tällä hetkellä sellainen, että me alihoidetaan huomattavasti mielenterveys- ja päihdepotilaita osaksi siitäkin johtuen, että he eivät itse tule hakeudu hoidon piiriin ja osaksi sitten sen vuoksi, että meillä ei ole tarjota riittävän nopeita palveluja tai ei ainakaan sitten laadukkaita palveluja, vaikka hoitoon pääsisikin. Ähm, Mielenterveyspäihdeasiakkailla sanoisin suurehkolla osalla on tarve myös pitkäjänteisiin hoitosuhteisiin. Ja nyt olisikin tärkeää, että tällainen uudistus tuottaisi mahdollisuuden työntekijöille, niin lääkärille kuin muillekin, toteuttaa pitkäjänteisiä hoitosuhteita. Eli toisin sanoen, että me järjestelmänä tehdä sellaista ratkaisua, joka pirstouttaa näitä palveluja eri yksiköihin. Itse asiassa kannata sellaista mallia mielenterveys- ja päihdesektorilla, että se koordinoitaisiin erikoissairaanhoidosta käsin siten, että myös perustason mielenterveyspäihdepalvelut kuuluisivat tähän kokonaisuuteen ja ne koordinoitaisiin yhtenäisesti, jolloin myös saadaan resurssit hyvin paremmin riittämään kuin jos kaikki vapaasti hakeutuvat töihin eli eri sote-keskuksiin. Koordinaatio se avainsana tässä. Lääkärin työn kannalta sinänsä asia on aika selkeä. Meitä ohjaa eettiset periaatteet potilaan parhaaksi tätä työtä tehdään ja sitten laadukkaasti. Eli kliininen ammattitaito, osaaminen, jota saadaan koulutuksessa ja sitten kokemuksen kautta ja tekemällä työtä, muun mm. käypähoitosuositusohjeiden mukaisesti tutkitusti hyvien menetelmien ja hoitokäytäntöjen kautta, niin silloin saamme varmasti itsellemmekin sitä parasta tyydytystä työllemme, plus sitten potilaat hyötyvät tästä eniten. Mutta myös vuorovaikutusosaaminen on tärkeä muillekin kuin psykiatrian alan lääkäreille, koska sillä hoitosuhteella on tärkeä merkitys sille, miten potilas paranee. Ei pelkkä kliininen osaaminen välttämättä riitä, vaan se, miten lääkäri kohtaa potilaan ja hoitaa häntä, niin sillä on tärkeä merkitys sille onnistumiselle. Lääkärin valinnan perusteista, siis mitä potilaat ajattelee siitä, miksi valitsevat lääkärin tai millä perustein valitsevat lääkärit, niin ei löytynyt nyt tämän tuorempaa tutkimusta kuin tuolta yli kymmenen vuoden takaa. Sinänsä hyvä tutkimus, joka otos oli suuri, siis yli 6000 henkilöä otanta koko väestöstä. Ja kyllä tässä näyttää lääkärin ammattitaito nousevan korkeammalle, eli tuo sininen osa tästä palkista on aina se, joka kertoo hyvin merkittävän näkökulman tähän ulottuvuuteen. Ja se, että lääkäri tutkii perusteellisesti, pääsee nopeasti jatkohoiton tutkimuksiin ja ylipäänsä lääkärille pääsyn nopeus, että on riittävästi aikaa YM. Et sitten tällaiset muut asiat merkkaa vähemmän, joita siellä on lueteltu. Toinen tällainen itse asiassa aika ajankohtainen selvitys oli Helsingin Sanomissa äskettäin tai joulun alla, eli miten potilaat suhtautuvat valinnanvapauteen, niin niukka en enemmistö kyllä kannattaa sitä. Sinänsä ollaan hieman epäileviä sen suhteen, kun tuottajakenttä laajenee. No, tämä on yksi tutkimus, joka ei välttämättä kerro vielä aivan koko totuutta, koska monet ei tiedä myöskään, mikä tämä valinnanvapaus asia käytännössä sitten tarkoittaa. Ää, tällaisiakin ilmiöitä saattaa nousta esille. Tämä on nyt hieman käänteinen sitten, äh, sille, että miten potilaan valintaoikeus voidaan myös juridisesti torjua, jos siihen liittyy tällaisia ää, peria et, äh, periaatteita, että jonkun henkilön etnisen taustan perusteella ei valitakaan häntä hoitavaksi henkilöksi. Tässä kohdassa kuitenkin kyseinen hoitolaitos teki ratkaisun potilaan näkemyksen mukaan, mutta se itse asiassa oli yhdenvertaisuus lainsäädännön vastainen. Miten lääkärin työ sitten muuttuu, kun jos tällainen laaja valinnanvapaus erityisesti perustason palveluihin tulee. Ja nythän kaavailuissa on se sote, peruspalvelujen valinnanvapauden lisääminen, niin lähinnä sillä tasolla toimiville lääkäreille ja muillekin ammattihenkilöille muutos tulee vaikuttamaan eniten. Sitten taas, jos ollaan siellä liikelaitoksen puolella erikoishoidossa, niin vaikutus ei ole, ei ole, niin merkittävä. Uskoisin niin, että tulos vastuu korostuu riippumatta työskentelemmekö sitten julkisen sektorin soteyksikössä tai yksityisen sektorin soteyksikössä. Asiakaspalvelua korostetaan todennäköisesti, se on myös keino saada asiakkaita ja sitten alamme seurata enemmän laatua. Nämähän on periaatteessa ihan hyviä asioita. Asioita on myös hyvä nähdä, että meillä on monen tyyppisiä potilaita, ja näihin nyt pureudu tässä lyhyen ajan sisällä tämän enempää. Sellaistakin ilmiötä voi syntyä, mitä on jo tällä hetkelläkin varmasti liikkeellä jonkin verran, että lääkärivalinta perustuu johonkin muuhun kuin siihen laadukkaaseen lääkärin työn arviointiin. Eli lääkäri voidaan valita sen perusteella, miten hyvin saa sairaslomaa tai lääkkeitä tai jotain muita asioita jotka eivät siis perustu siihen laadukkaaseen eettiseen lääkärin työhön. Että tälle tielle emme tietenkään eettisesti toimivat ammattihenkilöt kukaan voi lähteä. Ennen kaikkea nyt tarvitaan mielestäni tietoa valintojen perusteeksi. Eli potilaat, ihmiset, jotka käyvät, käyttävät terveyspalvelua, tarvitsevat tietoa siitä minkälaisia palveluja on laadultaan eri paikoissa, minkälaisia jonotusaikoja, ää, erityisesti laatu, tiedon välittäminen ihmisille on, vaikeaa. On vaikea siihen myös osaltaan nyt ää, edustamani työpaikka Terveyden ja hyvinvoinnin laitos tekee työtä ja pyrkii löytämään sellaisia hyviä saplunoja, joilla tätä tietoa saadaan myös selkokielisesti kansalaisten käyttöön. Se on kaikkien etu, potilaan ja myös ammattilaisten etu, että hoidon laatua mitataan ja tulokset saadaan kaikkien nähtäville. Kiitos. Kiitos Jukka Kärkkäinen. Siinä tuli, tuli oivallisesti ja monipuolisesti tätä lääkärin työn näkökulmaa ja aika paljon ja varmaan niihin vastauksiakin itse kukin hakee. Nyt jos yleisöstä on kysymyksiä niin, tai kommentteja, mielellään otan vastaa tässä kohdin, ja haastetaan vähän näitä meidän esiintyjiä. Onko nyt vähän hämäläistä vai, vai onko jo iltapäivän puudoketta? Siellä, hienoa! Päällä. Tiina Lappalainen Invalidiliitosta. Varmaan kaikki hyvät esitykset, kiitoksia näistä. Mainitsivat tämän moniammatillisen tiimin ja hyvän hengen siinä. Niin voisitteko mainita jonkun konkreettisen menetelmän, millä sitä edistetään ja tehdään, että se oikeasti se eri professioiden tekemä yhteinen työ onnistuu? Erittäin hyvä kysymys. Mulla oli ihan samaa mielessä, että mikä muuttuu? moniammatillisuudessa tässä uudessa tilanteessa? Kristiina. No ainakin meillä on tehty niin, että meillä on se yhteinen kahvipannu siellä tiimissä. Että siellä on eri ammattilaiset tekee yhdessä sitä työtä ja tapaa toisiansa päivän mittaan. Ja meillä on yhteisiä koulutuksia. Et niin kuin tuossa sanoinkin, että, että on niitä omia kiltoja hoitajilla ja lääkäreillä ja on totta kai oma substanssi. Mutta se, että meillä on myös paljon semmoista yhteistä, että tulee sellainen olo, että me hoidetaan tätä, että jokainen tekee sitä omaa sarkaansa sillä omalla ammattitaidollansa, mutta silti sen yhteisen hyväksi. Että kyllä se on oikeasti niin, että niin kuin mä sanoin, että, ei se, että se moniammatillisuus on vähän semmoinen klisee, mutta se tarkoittaa sitä, että sitä käytetään hyväksi sitä tiimin osaamista, eikä luukuteta sitä asiakasta monelle eri ammattilaiselle, vaan niistä asioista jutellaan niissä tiimeissä. Että meillä, on paljon näitä, meillä on pieniä terveysasemia, missä se on helpompaa jo luonnostaa, mutta nyt on myös tähän Viipurinteen terveysasemalle tehty tiimi missä on pienet tiimit. Ja silloin se sitoutuminen ja se yhdessä tekeminen tulee ihan todeksi. Ei. Joo, mä sanoisin, jos menetelmistä puhutaan niin, niin ja moniammatillisuuteen liittyen, niin meillä esimerkiksi juuri näillä yksityisillä terveysasemilla ja sitten, sitten siellä julkisella puolellakin, niin, niin, on otettu siihen palvelutarpeen arvioinnin yhteyteen tämmöinen kompassi, joka on, on tämmöinen arviointimenetelmä, missä, missä, asiakkaan kanssa niin kuin arvioidaan paitsi sitä, sitä terveydentilaa, myös arjen sujumista, ihmissuhdeasioita ihmissuhde, ja, ja, ja niin kuin monipuolisesti niin kuin sitä ihmisen elämän Eri, eri puolia ja, ja siinä sitten niin kuin haetaan tavallaan sitä moniammatillista näkökulmaa, että mitä tämä ihminen itse asiassa nyt tähän tilanteeseensa tarvitsee. Tuleeko hän lääkärille, lääkärille niin kuin jonkun hahmottoman ahdistuksen takia tai jonkun, eh, jonkun konkreettisen oireen takia ja saattaako siellä sitten ollakin kuitenkin vaikka ihan valtava rahapula tai työttömyys tai, tai arjenhallinnan on ongelmat niin siellä taustalla. Että tavallaan tämä menetelmä tuottaa sitten sitä, niin kuin sitä uudenlaista arviota siitä asiakkaan tilanteesta ja sitten voidaan niin kuin hakea siihen apuun niin kuin tiimiin erilaista osaamista. Otetaan vielä Jukan kommentti tähän kysymykseen. Joo, kyllä näin juuri, että moniammatillisuus tukee minunkin mielestä sitä potilaan parempaa hoidon kokonaisuutta. Meillä on kuitenkin tietenkin selkeät, niin kuin tässä edellä todettiin, omat tehtäväroolit eri ammattihenkilöillä. Lääkärin työ on itse asiassa aika selvä sillä tavalla se tehtävä, eli tutkitaan potilas hyvin mahdolliset jatkotutkimukset, labrat YM, tehdään diagnoosi ja määritellään hoito, mikä on käypähoitosuosituksen tai muun tiedossa olevan hoitokäytännön mukaista, ja potilas tekee valinnan sitten, minkälaisen hoidon haluaa toteuttaa. Mä edustan mielenterveysalaa myös noin pitkän aikaa sitten jo alkaen, niin siellähän on ollut moniammatillinen työote perinteissä jo kauan, että ei ole sillä tavalla mikään uusi asia, että ehkä tänne somatiikan puolelle sitten se tulee uudempana, jossa olen vähemmän tehnyt työtä, mutta itselleni on ollut tuttua tällainen moniammatillinen työskentelyote jo 70-luvulta asti. Hyvä, kiitos. Sitten mä olisin kysynyt, kysynyt tuota teiltä vielä sellaista, kun tässä, tässä tuota teidän kaikkien esityksissä tuli esille voimakkaasti asiakaskokemus. Ja, ja tuota, Kristiinalta ja, ja Eijalta kysyisin, ja varmaan nyt vielä Eijalta enemmän, kun olet siellä lähempänä sitä asiakaspalvelua, niin onko teillä jotenkin tätä palvelukokemuksen mittaamista muutettu tämän valinnanvapauskokeilun myötä? Onko jotakin sellaisia elementtejä, mitä te olette erityisesti halunneet selvittää, jotka vaikuttaisi, vaikuttaisi myöskin ammattilaisen työhön? Ei Mä en tiedä, että onko, onko välttämättä muutettu Hämeenlinnassa, on seurattu niin kuin sitä asiakaskokemusta ja, ja asiakaspalautetta kerätty systemaattisesti jo vuosikaudet. En tiedä, onko se niin muuttunut, mutta ehkä tämä valinnanvapauskokeilu on tuonut sen entistä niin kuin enemmän esille. Siihen on kiinnitetty enemmän huomiota siihen, että minkälaiset arvot saadaan ja, ja ja tietysti sitten, kun, kun ollaan tämmöisessä valtakunnallisessa kokeilussa, on tullut niin kuin rinnalle myöskin semmoista ulkopuolista arviointia, että, että no miksi on vaihdettu ja minkälaista tietoa sieltä tulee, että mitkä ne syyt, syyt on, että, että sen tavallaan, sen rinnalle, että, että on jatkettu sitä vanhaa, on tullut niin kuin ulkopuolista uutta arviointia mutta että, ja sitten se, että sen, sen merkitys on korostunut toisella tavalla. Toki se on ollut tärkeää palautetta aikaisemminkin, mutta nyt siihen kiinnitetään enemmän huomiota. Kristina. Niin, samaa mieltä kuin Eijäkin sillä tavalla, että kyllä siihen nyt kiinnitetään vielä enemmän huomiota, että niin kuin tuo aikaisemmissa sessioissa tuli, Vähän silleen hauskasti, kun sanottiin sitä, että kyllähän me on totuttu siihen julkisella puolella, että kun potilaita tulee niin kuin ovista ja ikkunoista, niin me vähän torpedoidaan niitä, että me yritetään miettiä, että mihinkä muualle ne voisi mennä. niin Se ajatus on kääntynyt kyllä. Että, että hoitajat miettii tosi paljon sitä, että eikä me näitä nyt niin kuin usuteta mihinkään muualle, että kyllähän me vetää homma niin kuin hoidetaan. Että kyllä siihen on tullut paljon sellaista ajattelua, niin kuin ansaita logiikkaa tähän meidän, meidän työhön, Hoitajillekin, että se, on, se on ollut niin kuin julkisella puolella ehkä vähän huonompaa tähän asti, mutta, mutta kyllähän palvelu on aina yritetty hyvänä pitää ja siitä kiitosta paljon tulee, että, että ollaan. Koska ja niin kuin mä sanoin, että se ensikontaktihan on tosi tärkeä. että siinä saa tehdä paljon seuraavat ne vastaanotonpitäjät töitä, jos se menee huonosti siinä alussa. Että, että kyllä siinä se on tosi tärkeää, miten puhelimessa ja siinä toimistossa toimitaan. Jukka, mä sulta kysyisin, varmaan tähänkin haluaisin, mutta haluaisin tässä aika alkaa olla jo, jo, tässä vähissä, niin kysyisin sellaista, tämä voi olla vähän haasteellinenkin tämä kysymys, että mitä olet mieltä siitä, että lääkärin, otit esille tuossa tuon lääkärin työn ja miten asiakkaat valitsevat lääkärin, niin onko julkisella puolella joskus mahdollista ottaa, tämä voisi koskettaa lääkäreitä tai hoitajia tai sosiaalityöntekijöitä, niin samoin sosiaali- ja ammattilaisia, niin tämmöinen henkilö, tai siis ammatti, henkilö, henkilöön liittyvä suositteluindeksi tai että mitä mieltä olet tästä, esimerkiksi lääkäreitä arvotettaisiin sillä lailla, että mikä on suositteluindeksi vaikka terveysaseman lääkäreistä. Mm, joo, mahdollisesti yhdellä kysymyksellä tai jotain ulottuvuuksia siinä voisi tarkastella. Potilaan kannalta ennen kaikkea on se tärkeä, että lääkäri tekee työnsä niin kuin hyvänä asiantuntijana laadukkaasti ja osaa ne käytännön asiat plus sitten tietää nämä, mitkä on nykyisen hoitokäytännön mukaisesti laadukkaita ja parhaita hoitomenetelmiä. Mutta omassakin puheenvuorossa korostin sitä, että täytyy olla vuorovaikutustaitoja myös, että se on itse asiassa yksi elementti, jolla saadaan hyviä hoitotuloksia potilaalle. Pelkkä tekninen, laadullinen muu osaaminen ei riitä, vaan lääkärin täytyy osata muodostaa sellainen hyvä henkinen suhde potilaan kanssa, jotta hän voi tukea sitä parhaalla tavalla, että potilas ottaa näitä asioita vakavasti sitten ja toteuttaa ne. Tuo asiakaspalvelu on itse asiassa tärkeä, siis se menee osaltaan meidän ammattihenkilöiden ohikin sillä tavalla, että liittyy jo ensimmäisiin puhelinkontakteihin ja vastaanottoihin siinä terveyspisteessä, jossa potilas tulee sisään, että miten häntä kohdellaan ja tällainen. Tämä on totta kai tärkeää tuo heti semmoisen hyvän, hyvän vaikutelman siinä, mutta ammattilaisen työ on ammattilaisen työtä ja siihen täytyy sillä tavalla, sehän ei ole mitenkään asiakkaan miellyttämiseen pyrkivää, vaan ennen kaikkea tuodaan se hyvä laatu ja osaaminen siinä näkyviin, että, että ei meistä kukaan hyödy sellaisesta kirurgista esimerkiksi, joka on ääriystävällinen tai mukava mies, mutta leikkaa huonosti. Että parempi on sellainen kirurgi, joka on vähän estynyt tai ei niin verbaalikko, mutta tekee hyvin työnsä. Hyvä. Kiitos, Kiitos tässä. Nyt meillä on aika loppu. Että ihan, ihan... Jos siellä on ihan, ihan, yksi pieni kommentti, kommentin otan, mutta ei enää, enää kysymys pidemmälle. Joo, Sirkka Rousu, ammattikorkeakoulun yliopettaja sotealalta. Tuohon moniammatilliseen työskentelyyn niin meidän pitäisi ottaa yksi askel eteenpäin, eli ryhtyä ehkä mieluummin puhumaan niiden asiakkaiden kanssa, jotka tarvitsevat useammanlaista osaamista niin asiakkaan tiimistä. Eli asiakkaan ympärille kootaan hänen tarpeisiinsa sopiva tiimi. Ja taustalla toki työskentelee moniammatillinen tiimi sitten niin kuin siellä arjen käytännöissä. Eli asiakkaan tiimistä toivoisin, että puhuttaisiin ja silloin kokemuskin todennäköisesti paranee. Hienoa, tuohon oli hyvä lopettaa. Kiitos kaikille osallistujille, niin täällä esiintyjille kuin yleisöllekin ja, ja hyvää Helatorstaan aattoa. Kiitoksia.